Tal cual es típico y bonito. Espérame. Ey, ve acá, majo. Ey, viera. Otra vez. Mikä lattia tämä on? Mikä lattia? Minä tiedän. Se on lattia. Näyttää puulta, mutta on stiikki, vaikka se on se materiaali virallisesti. Se on stiikkilattia. Mahtuuko? Miten? Mistä ovelta? Siellä keittiö. Nähtävä keittiö. Tuo on tuo istuma, nyt lähdetään johonkin. Nyt lähdetään. Tämä varmaan pärjää Malagaa akti varmaan. Pärjääkö? Välillä tankataan jo. Missä mä edes Onpas ruuhkaa. Onko täällä hieman vene ehkillä, kun oli siellä uivassa? Johon mä jahastuin. En mä muista, mikä se oli. Mikä merkki se oli, en tiedä. Sen näkyy sitten täällä, mitä löytyy. Kohta mahtuu. Nyt mahtuu. Asumaan. Täällä on muitakin, jotka haluaa katsoa. Mä kuvaan. Makkari. Tää on lastenhuone. Vehkä. No. Onko tämä lastenhuone? Tänne voi mennä aikuisetkin. Onpa hauska tuntunut. Mikä? Tuo on kynttilä. Eihän tuo kynttilä. Mikin vehkä näin pieni ja liukas lattia. Tulee vähän tästä niinku sänkyhyppäni loppuun. Mitä luulet, saa sit sen? Kylläkään. Ja kylläkään käännyn. Mikä on peili tuolla, pikku peili? Tänkä käännetty näin ja sitten sänky. Näin vai. Ehkä tää tulee tässä eteenpäin. Tiiä. Kenne käy sitten? Mennäänkö seuraavaan? Joo. Ja... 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 Ja...